Home select. Just pass. Incendiary out. Hyvä. Yksi nice. Pommi sulla. Joo. Pommi on tässä mun naamanes. Mitä mä sain eissi? Pitäisikö me... Oho! Täällä on joku. Tuolla oli tuolla tynnyreiltä perutti vete. Jäi. Ei, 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 ei! Pommin mukaan. Konnu tulee bossi, konnu tulee bossi. Mä oon sen selässä. Oliks toi Heaveni? Ei ku ei ollu sinä. Puski lopun vähän. Vessa jäi. Mennään tältä perään. Mä heitän valon suoralle. Varo minun. Joo, se on ite valoissa. Molemmat. Mä luulin, että se oli toisen puolella. Miten? Mun ase ei ammu. I defuse your cover. Viimeinen alarans. Hän näet sen löytyy saan sen puukko. Lassin siis. Lassitti. 60 HP säätä. Onpa palottanut mitkä. Maybe tickets. Jesus, vittun krai. Missä se on? Sortis. Sorttimus. Sorttimus. Short one. Molemmat. I think they are pushing. Jungle. Pysin toi näin. Kun jungle может. Jep. Short. Haa. Should be half HP. Nice. 10 for short. Vitu sorttimus. Well played, Andy. Drop is a thing. Saat super push. Mä vaan katson tota A, kato mikä me... Drop is a thing! Sitten mä menin ohilla. No. Sorttimus. tuo ei poistu koskaan mun sanavarastosta. Kentässä lähistöllä SMGlle, että se on selki. Mitä se tapahtuu? Kolme tulee päälle täysin. Mitä heli? Mun takana oli jo. Jos mä sun ohi... Minä siis sun ohi oli tullut jotenkin. Sen. Perä. Mitä? Ah! Ai se ressas! Vittu, se oli ultivalla minä. Miten helvetti se voi olla nyt? Vittu nuo hämää aina. Mä katson tätä omaa tappua, mutta mitä on vittu? Niin mäkin vittu Mikon perkeelle päässyt seuraavalle. jostain saanut vittu. Friendly firein päälle. Okay, nigger.